Ja piti tätä porulta Äänekoskeen, että sinne suuntaan tulossa. Kerrotaan. Ja ajo on todella vaarallista. Arina. Ei ollut ku kaljaa. Kalja. Mä oon huolestunut täällä. Kalja mulle vittu, sua jää vaalee Nää kalliot täällä. Kalja! Kato nyt sä voit... Kaljaa! Sä voit tehdä kolarin täällä. Kaljaa! No. Nyt vittu sitä kaljaa! Jos oot hiljaa sitten sen jälkeen. Kalja. Hyvä. Heti helpotti. Jatkaa. Jaa, hetkinen. Nyt jatkaa suoraan pohjoiseen. Jatketaan pohjoista kohti. Kiinni vaan.